Piti olla jo. Joo, totta. Hei, istu vaikka vähän aikaa sohvalle, niin mä oon vähän nopeasti kauan. Mistä tää on tää sohva? Se on Noroselta. Noroselta. Minkälaisen sohvan te myytte Hyvääriselle? Laita parikymmentä senttiä lisää molempiin suuntiin. No laita joku vähän kalliimpi. Pikkusen voi olla parempi. Voi toimittaa kotiin. No niin, mä oon valmis jo mennä. Joo. On muuten helkkari hyvä sohva sulla. Se on oikeesti, se on ollut todella hyvä. Se on tosi hyvä. Lähtekö lenkille? Jaa, sulla on uusi sohva. Jaksakö nyt tässä lähteä lenkille itse asiassa? Ei. On tää Norosen sohva kyllä hyvä. Tää on tosi hyvä. Todella hyvä. Jep.